Hyvä Jami! Mene! Kaksi on! Ristiin vaan! Hyvä, nyt oli Ruisten anteeksi! No Ville, aja itse! Hyvä! Nyt jos tänne maalin, niin turhaa Ville huutamista sitten peinää. Harju viimeksi mulle peliskellä pois. Harju, töitä Harju! Ota vaan, menee keskeltä! Laita! Mene purjat pelastavat. No, käski hei! Montako niillä on alla teidän? Nyt ei keskeltä, ei keskeltä! Kannalla laittaa. Aja itse! Hei! 3 on kato. Hyvä ja... Maali! Tää oli jätkät hyvä kuvio. Hoppe. Tämä ei ole totta.